No onneksi meillä ei ole semmoisia määriä niin kuin kokeita ja testejä, kun on monessa ulkomailla. Eli me niin kuin oikeastaan niin kuin erotaankin vahvasti siitä. Mun mielestä on ensinnäkin se, mikä jo 2000-luvun Suomessa lähti, oli tämä itsearviointi lähti kehittymään. Niin musta se on niin kuin sillä lailla aika positiivista, että ei niin kuin numeroilla arvioida, vaan oppilas voisi itse arvioida kanssa, ja oppilaat on äärettömän rehellisiä. Niillä on tosi niin kuin vahva näkemys siitä osaamisen tasosta. Samoin oppilasryhmät voi niin kuin sitä omaa ryhmätyötään arvioida. Taaskin niin mä olisin tosi varovainen, niin kuin mä puhuin tuosta, että jos matematiikasta tuodaan teknologia kaikkein yksinkertaisimmillaan ja ruvetaan sitä sitten niitä niin kuin arvioimaan, että montako tehtävää on oikein ja väärin monessako sekunnissa, niin musta se on niin kuin ihan ajan hukkaa. Et mä haluan laadullista arviointia ja sitä ei tarvitse silloin paljon. Että nyt jos mä ajattelen, että siis mä kun menen luokkaan ja olen siellä niin kuin kuukauden kaksi, niin mä en tarvii tämmöisiä. Mä tiedän ne oppilaat jo aika hyvin, mä tiedän niiden osaamisen ja mun haasteeni on sitten, että miten mä eriytän sitä. Että niin kuin teknologia antaa siinä eriyttämisessä antaa niin kuin loistavan mahdollisuuden, mutta siinä tapauksessa, että jos tavallaan opettajien koulutus jossain muualla maailmassa on heikkoa ja sitten he niin kuin tekee matemaattisia tehtäviä, jotka on sitä samaa behavioristista ja sitten sinne tulee niin kuin sekunteina montako oikein. Haloo, missä me ollaan? Et se on hirveet niinku itsepetosta, systeemin itsepetosta. Siis arviointi voidaan ehdottomasti kehittää, mutta sen pitää olla hyvin laadullista. Ei hukata sitä aikaa tämmöiseen arviointiin, vaan Suomen vahvuus on se, että me käytetään se aika niinku opiskeluun ja oppimiseen. Et siitä täytyy pitää kiinni.